Sukupuoli ei sijaitse genitaaleissa, eikä se sijaitse siinä, mitä mulla on päällä, vaan sukupuoli sijaitsee aivoissa. Tanska uudisti translakinsa niin, että sukupuoli perustuu itsemääräämisoikeuteen, eli omaan ilmoitukseen. Silloin sukupuolen vahvistamiseen ei vaadita lääketieteellisiä selvityksiä, naimattomuutta tai lisääntymiskyvyttömyyttä. Euroopassa elää arviolta 1,5 miljoonaa ihmistä, jotka ei koe syntymässä määriteltyä sukupuoltaan oikeaksi. Suomen lainsäädäntö pakottaa transsukupuoliset sterilisaatioon. Tämä on asia, jota YK:n kidutuksen vastainen erityisraportoija on vaatinut poistettavaksi laista. Eikä transihmisten oikeuksien parantaminen ole miltään muulta ihmisryhmältä pois. Se, että juridisen sukupuolen vahvistaminen erotettaisiin lääketieteestä, säästäisi resursseja ja lisäisi ihmisten hyvinvointia. Hoitoa annettaisiin sitä tarvitseville, eikä ketään pakotettaisiin hoitojärjestelmän vallan alle. Se laki on vanhentunut, se loukkaa ihmisoikeuksia, se on kidutusta. Se voidaan muuttaa, please muuttakaa se nyt, kun vielä on mahdollista. Älkää siirtäkö enää tätä seuraavalle hallituskaudelle. Change the law! Change it! All right, one more. When the hand goes down, we'll do it all together. Ready? And... Change the law! Translaki uusiksi nyt! Kiitos kun kuuntelitte. Rohkeutta päätöksentekoon.